Nyt me tehdään pepsiä. Tää olisi arvosana 5. Ihan 5/5 tää perinteinen pepsi. No, ja tää on kyllä ihan 5/5 tää perinteinen pepsi. Ai vitsi. Ostakaa muuten tätä. Tätä saa jokaisesta kaupasta. Ihan jokaisesta. Ja tää on tosi hyvä. Eli Ei nyt ihan maailman kaikista kaupista. melkein kaikista. Ainakaan kiinalaisista kaupista. Ainakaan Suomen kaupasta saa jokaisesta. Ja tää on niinku 5/5. Miten sä annat muilleksi? Ää, 5/5. Juu. Tai 4,5. 5/5. Ja se olisi sitten niinku morjesta, eli moi.